tää klubi olla, tanssilatti alla. Mulla on hyvä olla, joka ikinen ilta. Meitsi löytää klubilta, tanssilatti alla. Mulla on hyvä olla, joka ikinen ilta. Meitsi löytää klubilta, tanssilatti alla. Mulla on hyvä olla. Joe. Ysäri ja kasari on tekemässä paluuta. Jäi. Ysäri poppii 2010-luvulla. Tässä itse asiassa ainoa yllättävä puoli on se, että se toimii. Nämä jäävät kuulostaa niin paljon modernilta neonkakkoselta, että heck, aito neonkakkonen teki näiden kanssa kimppabiisin. Ja normaalisti kertsin autotune ärsyttäisi ja tuntuisi irralliselta, mutta tämä on vedetty semmoisen vanha-aikaisen synä-soundilla. Oli se aidosti synän kautta tai vaan filtteri, niin se tuo tunnelmaa tähän biisiin. Sanotukset ovat äärimmäisen simppelit ja leikittelevät. Normaalisti todennäköisesti lyttäisin nämä sanat aivan suoraan, mutta aivan kuten taustastakin, niin näistä sanotuksista tulee kasari ja ysäri hyvin mieleen. Ja ehkä se johtuu siitä, että tässä on myös suuri viittauksia 90-luvun alkuun. Hei, älä mee! Lähdet kävele ja huudan peräs, please, älä mee! Tämä on tunnelmaltaan paitsi nostalginen, niin myös oikeasti tanssittava. Tämä on aivan loistava piristys sekä suomipopskeneen että mille tahansa soittolistalle. Itse asiassa melkein kaikki hyvä, mikä taustaan liittyy, menee arvostelevaksi tuonne tunnelmaosioon. Tämä biisi on suht simppeli, toistava, eikä ollenkaan uusi ja tuore. Kaikki panostus, yrittelijäisyys ja hyvät puolet, mitkä liittyy itsetaustaan, liittyy äänivalintoihin, miksaukseen, sovitukseen ja filtreihin. 2+/5. Vaikka sanat leikittelevät ja vaikka ne on kirjoitettu muistamaan 80- ja 90-luvun kömpelöjä nykyisin hauskankuuloisia sanotuksia, niin lopputulos on se, että nämäkin kuulostaa tosi kömpelöitä ja hauskankuuloisilta. Vibat, mitkä sanoihin liittyy, voi olla hyvät ja nostattavat, mutta sanat itse ei välttämättä. Erityisesti toi kohta, kun mies läikyttää naisen päälle bissee. Tapahtuuko se tahallaan vahingos? Sitä ei kirjoita siinä suoraan, eikä se tule kontekstistakaan ilmi. Se taisi olla ainoastaan keino saada nainen lähteä jostain syystä näiden miehistä luota pois, että saatiin heittää Ressu Redford-lainaus. Vaikka sanat oli nostalgiset, niin ne hyvät on 2+/5. Vaikka kappaleen tunnelma ja sanotukset ei ole sinänsä kaksiset, niin yhdessä ne kuitenkin on tunnelmaltaan ihan toisella tasolla. Tämä on vähän niin kuin semmoinen lämminhenkinen parodia ja okei, joillekin tulee parodiasta mieleen vaan semmoinen ilkeämielinen pilkkaava tapa imitoida. Mutta niin kuin jotkut koomikotkin, niin ei ne aina imitoi jotakin, vaan pilkatakseen. Joskus ne kunnioittaa sitä kohdetta. Tai niin kuin elokuvissa. Otetaan vaikka Spaceballs, Ricky One. Tai Expendables. Ja mitäs me spartalaiset? Toiset näistä rahasti ja ratsasti originaalilla materiaalilla. Toiset näistä käytti originaalimateriaali, mutta ne loi jotain uutta ja ne kuitenkin selkeästi kunnioitti sitä ja toi semmoista lämminhenkistä pilkkaa tai hyväksikäyttöä. Tää biisi ei ratsasta Ressu Redfordin ja Neonkakkosen kustannuksella. Tää oli tosi lämmin, tanssittava ja nostalginen biisi. Täydet 5/5. Joo, kyllä. Ensimmäinen täysvitonen tässä arvostelusarjassa. Ihan vaan sen takia, koska vaikka sanat ja tausta
ei ollut niin hyvät, niin tämä tunnelma on just semmoinen, millaiseksi on tehty. Mulla on hyvä olla, joka ikinen ilta, meitsi löytää.